Moi, tervetuloa Kulttuurikeskus Arksiin. Mun nimi on Sarina Pulkka ja mä työskentelen täällä taidekasvattajana. Mä esittelen teille vähän Aarre-näyttelyä. Aarre-näyttely on suunniteltu yhdessä lasten kanssa. Lasten osallisuus ja toimintamahdollisuudet on ollut tärkeitä koko näyttelyprosessin ajan, ihan suunnittelusta alkaen. Aarre-näyttelyn idea on syntynyt siitä, kun lapset aina kerää niiden taskuihin kaikkia ihania aarteita, niin kuin vaikka kiviä ja keppejä. Ja sitten syntyi idea siitä, että näiden aarteiden ympärille voisi koota näyttelyn. Ja näitä aarteita on kerätty lapsilta suoraan ja sitten aarteenmetsästys työpajoissa. Me ollaan etsitty siitä lähiympäristöstä kaikkia mielenkiintoisia esineitä, mitä sieltä on löytynyt. Lapset on vaikuttanut tähän näyttelysuunnitteluun myös niissä aarteenmetsästystyöpajoissa ja me ollaan mietitty lasten kanssa, että minkälainen olisi semmoinen mielenkiintoinen näyttely, mistä lapset pitäisi. Niin tässä näyttelyssä on esimerkiksi keinuja ja maja, joka on ihan suoraan lapsilta tullut toive siitä, että minkälainen näyttely heitä kiinnostaisi. Näyttelyssä on esillä esimerkiksi aika paljon metallisia aarteita, jotka on löytynyt magneetin avulla. Me ollaan magneettien kanssa kerätty maasta löytyneitä aarteita ja siellä olikin kolikoita ja tölkkinipsuja ja muuta. Magneetti on tosi kätevä aarteenmetsästysväline. Kivet on ollut semmoinen yksittäinen esine, mitä on eniten tässä näyttelyssä esillä. Ja kivistä kaikista halutuimpia on valkoiset kivet. Tosi paljon ollaan mietitty just sitä, että asiat voi muistuttaa jotakin erilaista, niin kuin joku oksa voikin näyttää jonkun mielestä ihan krokotiililta tai liskolta, tai joku asia, mikä näyttää toiselle roskalta, onkin toiselle tärkeä aarre, vaikka sen takia, että se kimaltaa. Näyttelyssä on esillä tuollaisissa pienissä vitriineissä tai kehyksissä aarteita, joita lapset saa ottaa hyllystä käteen ja tutkia niitä vähän tarkemmin. Ja niissä onkin aika mielenkiintoinen koko taskullinen aarteita. On aika kiehtova ajatus, että joku lapsi on poiminut just nämä asiat ja päättänyt laittaa ne omaan taskuunsa. Osa aarteista on aiheuttanut enemmän keskustelua kuin muut ja esimerkiksi lasinsirut tai syöty purkka on sellaisia, joista on vähän eriäviä mielipiteitä siitä, että saako niitä edes poimia tai voiko ne olla aarteita. Tosi paljon pohdittavaa. Sitten täällä on yksi aivan tyhjä vitriini, jota ollaan mietitty, että onko olemassa jotakin niin tärkeää asiaa, joka on niin kuin aarre, mutta sitä ei voi nähdä. Ja lapsilta tulee aivan ihania vastauksia. Esimerkiksi rakkaus on sellaista, että sitä ei voi nähdä. Tai syksyllä maassa oleva huurre pakkasyön jälkeen. Näyttelyssä on esillä tutkimuspöytä, jonka äärellä voi tutkia näitä täällä näyttelyssä olevia aarteita, mitä voi ottaa tuolta hyllystä. Tai sitten aika moni on ottanut myös mukaan oman aarteensa, jota on tutkinut noilla suurennuslaseilla ja erilaisilla lampuilla ja magneeteilla katsonut, että tarttuuko se siihen kiinni vai ei. Me ollaan todella paljon mietitty sitä, että mikä tekee jostakin asiasta aarteen. Ja moni vastasi siihen, että joku asia, joka kiiltää, niin siitä tunnistaa, onko joku esine aarre. Varsinkin noista pienimmistä lapsista, kenen kanssa etsittiin aarteita. Niin tuolla majassakin on paljon semmoisia kiiltäviä asioita ja lisää tutkimusvälineitä, joilla voi tutkia aarteita. Arksin näyttelyissä on yleensä aina myös askartelupöytä ja täällä aarrenäyttelyssä voi tehdä itselleen oikein kimaltavan aarrekiven tai pieniä aarrerasioita osana näyttelyvierailua. Näyttely haluaa arvostaa ja nostaa esiin niitä lapsille tärkeitä asioita. Ja tämä on kyllä aika paljon kiinnostanut myös kaiken ikäisiä, sillä vaikka lasten kanssa tulleet opettajat on saattaneet nykästä mua hihasta ja sanoa, että mäkin olen kerännyt simpukan kuoria Espanjan lomalta. Ja tämä aarre on aiheena sellainen, joka kiinnostaa tosi monen ikäisiä.